terve. Oli sitten ihan pakko ostaa tämä kaupasta tämä kapea, pikkuisen parempi makaronilaatikko, kun tämä on niin kuin kapea-aihisen kehittämä maku HK:lle. Ja mä tein siitä pyttipannusta, mikä oli tämä kanssa tämä kapea juttu, niin mä tein siitä videon, mä laitan kuvauksen linkin siihen, niin saatte katsoa, mitä mieltä mä olin siitä, jos ette ole katsonut. Niin. Tämä sitten makaronilaatikko, pyttipannu on mun herkkua ja makaronilaatikko on mun herkkua, niin pakkohan mun oli sitten ostaa tämä makaronilaatikkokin. Tämä on intohimona maku HK vuodesta 13. Kapen pikkuisen parempi makaronilaatikko. Kapen reseptillä suomalaisesta jauhelihasta valmistettu pekonilla ja kuohukermalla mehevöitetty sekä aurinkokuivatulla tomaatilla kruunattu. Laktoositon. Että tämmönen on niin kuin tää juttu. Ja katsotaan sitten vähän tuolta, että mitä tässä on aineita. Niin ainoa tässä sitten on keitetty makaroni, vehnäjauho, durun vehnäjauho, laktoositon kuohukerma, vesi, naudan jauhelia 11%, aika vähän, pekonia 4%, vielä vähemmän, suomalainen porsaankylki. Jodioita, suolavesi, dextroosi ja sitten stabilointiaineita ja savuaromia, sitten sipuli, paprika, aurinko, kuivattu tomaatti ja aurinkokukkaöljy ja suola ja viinietikkä ja säilöntäaineita ja rypsiöljy, tomaattipyre, valkosipuli, farini ja kidesokeri, sili, jodioitu suola, muunneltua tärkkelystä ja suolaa, mausteet, paprika, musta pippuri, laktoositon. Ravintoarvo tässä sitten on 184 kilokaloria 100 grammassa, rasvaa 11 grammaa ja hiilareita 16 grammaa, proteiinia 5,6 grammaa, suolaa 1,1 grammaa. Tämä ei ole kyllä sitten gluteeniton, että tämä on vaan laktoositon. Että semmoinen oli sitten se juttu ja tässä on kyllä kätevä sitten tämä, niin ei tule tiskiä. Sikäli hyvä. Otetaan vähän tätä pois tätä kelmua tästä. Mä en tiedä pitäisikö tästä, mä en muista kuinka mä viimeksi tein, mutta minusta mulla oli tämä kelmu kyllä päällä tää tässä. Maistetaan sitten tapani mukaan hiukan tuosta raakana, mitä tämä sanoo. No ei tämä kyllä sanonut mitään, mutta maistuu siis. Ei tässä nyt ainakaan tässä kohti vielä sillä lailla maku ollut mitään hirveitä. Otetaan tuosta päätä lihaa. Ei tämä ainakaan tällä ei maistu. Oho, meidän sitten käydä vanhanaikaisesti. Tän näköistä tää sitten on, niin tää on pari kolme minuuttia mikrossa, niin lämmitetään nyt sitten ja joo, ei tässä tuoksuka mikään sillä erikoinen on makaronilaatikon tuoksu. No niin. Kyllähän tässä tietysti hiukan parempi tuoksu tuli, kun tämä on lämmintä ja sekoitetaan nyt vielä vähän tätä ja niin poispäin. Maistetaanpas nyt sitten. No, tämä maistuu pääasiassa makaronilta. Sitä kun on tottunut sillä lailla, että oli ihan reilusti, että tässä oli aika vähäistä loppujen lopuksi, niin tässä on niin kuin pääasiassa makaroni.
ei tämä mikään paha hintainen ollut, tämä oli 3 euroa, tässä on 300 grammaa, että 10 verran kilohinta. Mutta jos ajattelee, että itse tekisi, niin kyllähän se tietysti halvemmaksi tulee aina. Kyllä tässä vähän semmoinen kermainen maku on, että ei se niin kuin, kyllä se vähän tässä niin kuin maistuu, mutta mä en tiedä sitten, mä en ole ikinä kyllä makaronilaatikkoon laittanut mitään kermaa, kun on tehnyt, että kyllä se on niin kuin jauhelihaa ja mausteet. Ja mulla on semmoinen mielikuva, että eiks munamaitoa kai laitetaan tähän jokuset jossain päin Suomeen. En ole ihan varma, mutta kertokaa kommenteissa viisaammat. Mun mielestä on kyllä pikkasen mautonta. Ei millään pahalla, mutta sillä lailla kun vertaa mitä itse on tehnyt. Mutta jos hakee tästä hyvän puolen, niin se on se, että ei tule tiskiä, kun voi tässä tehdä. Kyllähän täällä pikkasen punaistakin on, mutta on niin vähän, ettei se kyllä maistu. No mun mielestä on hiukan suolatontakin, mutta mä oon huono sitä kyllä niin kuin sanoa siinä mielessä, että mä käytän niin järjettömästi aina suolaa itse, että mä en viitsinyt mitään lisätä tähän ihan sen tähden, vaan että saa niinku maistettua, että minkälaista tää on. Joo, mitähän tästä nyt oikein sanois? No sen mä sanon ainakin, että ei tää mulla jatkoo me, siis ei tää niinku mitään huono ollut, että kyllä tää niinku vähän maistuu, mutta tässä oli liian vähän lihaa ja tämmöistä, että ei tämä niin kauhean ihmeellistä ollut. Vaikka siinä on nyt kapeeri kuva, mutta mä oikeastaan anna tälle mitään arvosanaa, kun tämä oli vähän semmoinen mun mielestä mitään sanomaton, ei millään pahalla, mutta kyllä mä silti niin kuin suosittelen maistaa tätä. Menee tää tämmöisenä työpaikkaeväänä kyllä kylmänäkin, mutta ei tää kyllä niin kuin sillä lailla mulla jatkoon mene. Ei tää mitään pahaa siis ollut, mutta mun mielestä jonkun verran niin kuin semmoista, en mä nyt se ole mautontakaan, mutta ei ollut mikään semmoinen vautsi, mikä maku juttua. Mutta ei se mitään, niin testakaa ja maistakaa ja kertokaa kommenteissa, niin saa vähän eri näkökulmaa sitten tälle, ettei ole pelkästään mun hörinää, niin joo, kyllä tää niin kun jää multa väliin sillä lailla. Mutta ei kai tässä sitten enempää tällä kertaa taas ja kiitos kun katsoitte ja palataan seuraavien videoiden parissa ja ei sitten taas muuta kuin morjens!